yleisö, kauden jokaisessa runkosarjan ottelussa jaetaan K-Rauta pörssipisteitä ottelun kolmelle parhaalle pelaajalle. Kauden lopuksi kolme eniten pisteitä kerännyttä palkitaan K-Raudan lahjakorteilla. Lisäksi tänään palkitaan jomapelaajat molemmista joukkueista. Nämä palkinnot jakavat Antti Kilappa Jomasta ja Jussi Lammi Juho Sportista. Palkintojen jako välittömästi ottelun päätyttyä. Syöttäjä 33, Hannes Kari.
ja ajassa 47.15 FPC aikalisä. Samassa ajassa Hirmo 1.5. Maalitekijä 70 Antti Vuori. Syöttäjä 76 Mikael Santanen. Maalisyntyvässä siis 47.15. Keijo lähti kannatuspuuhin. Oh!
Kouvolassa 51-09 FPC:lle rangaistuslaukaus. Laukomaan 13. Jaakko Rautamäki. Kavetaan rangaistuslaukauksesta 2-6. Maali teki siis 13 Jaakko Rautamäki. Maksi kyllä 51-09.
Viilmo ylivoimalla 7-2. Maalitekijä 4, Juho Lehtonen, syöttäjä 12, Antti Alivuotila. Maali syvyydessä 53-25, ja maali siis ylivoimamaali. Täysi tupo, FPC kiittää. FPC kaventaa 3-7, maalitekijä 10, Markus Järvinen, syöttäjä 74, Sami Tuominen, maalisykyvässä 55-47.
jaetaan siis kultainen, hopeinen, bronssinen mitali. Ottelussa on sellainen. Jolta tänään palkitsemassa Antti Kilappa.
hieno. Tänään siis palkitaan molempien joukkojen yhteistyökumppani Joman toimesta Joman pelaaja. Kotijoukko FPC:stä numero 10 Markus Järvinen. Ja Kasitien pojista 84 Joni Valtanen. Ja jaetaan myöskin Nivarin yhteistyökumppani Kuolan palkintoja. Bronssinen tähti tänään FPC 10 Markus Järvinen. Hopeinen tähti Virmo 12 Matti Alvuoto. Ja kultainen kenelle menee? 84, Virmo Joni Valtanen. Kiitoksia. Loitte tästä loistavan tapahtuman. Pinnat meni jonkun mielestä vähän suuntaan, mutta kiitos kuitenkin. Seuraava kotiottelu on tiistaina 10. päivä 12, jolloin Sport Gardenille saapuu PSS Porvosta. Kiitoksia vielä kerran joukkueelle, yleisölle, omaan kylään ja kaikille, ketä ei muisteta mainita. Kiitos ja hyvää yötä.